Väätäinen katsoo taakseen, mitä tekee, ampaisee nyt tuohon kiriinsä. Vadu Väätäinen tönivät kovasti toisiaan. Väätäinen pääsee edelleen, Vadu seuraa hyvin, tulee Norpot kevyen näköisesti, rullaa perässä sitten Koritsa. Siinä 3-4 ensimmäistä, Väätäinen vetää takasuoraan, yleisö huutaa. Vadu on hyvin vaarallisen näköisesti hänen tuntumassaan, myöskin Norpot. Toivottavasti Väätäinen kestää loppuun saakka, mutta nyt tulee Vadu. Vadu alkaa nousta. Yrittääkö Juha lisätä vauhtia? Tietenkin yrittää. Hirmuinen huuto stadionilla. Juha Väätäinen tulee ja voittaa. Hän voittaa. Hän tulee ja voittaa Euroopan mestaruuden. Hän tulee kaksoismestariksi ja tuo toisen Euroopan mestaruuden Suomelle. Juha Väätäinen maalissa Suomen ennätysajalla. Vadu toinen, Norpot kolmas, Soritsa neljäs, Salgado viides, Puttemans kuudes, Viren seitsemäs, Malinovski.